No niin ja morjesta vaan kaikille ja tänään kuitenkin teille uutta videota ja tässä videossa teille kerron FIFA 22. Ja kuten te huomaatte, niin me olemme FIFA 21 ja tänään me tullaan pelaamaan drafti ja harmillisesti, koska tässä tää on eri käyttäjä kuin se mun oikea käyttäjä, niin tässä joskus se toimii PS Plus, I don't know, niin me joudun sitten mennä sitten pelaamaan single player draftia enkä online draftia, ja sinänsä me varmaan kuitenkaan pelas, mutta you know. Ja voidaan sitten näitten tän yhden draftin jälkeen katsoa mun squadi ja mitä tää näyttää. Tämä on Claptouri sitten tän jälkeen. Eli tehdään yksi drafti ja katsotaan minkälaisia pelaajia täällä oikein löytyy. Tosiaan harmillisesti en voi siis pelata normaalia, koska tässä joskin syystyy PS Plus tässä toisella käyttäjällä. Mutta otetaan formaatas vaikka 4-3-2-1 ja kapteeksi meillä tulee Cristiano Ronaldo vielä Piemonte Calciossa eli Juventuksessa, ja otetaan se. Ja mun hämmensi se, että mulla oli 75 tonnia vielä kolikoita täällä, joten näitähän voisi tehdä enemmänkin, mutta tein nyt ainakin tän yhden. Mut joo, eli tontosia on Hazardi, ja Hazard on silleen ihan mä tykkään tästä niinkun korttidesignista. Tää on vähän erilaisempi toi tausta ainakin kuin nyky-Fifassa tai tämänhetkessä Fifassa. Ja no, otetaan Hazardi, joo, se on paras reitteen, joita joo. Sitten RVX, ui Kiesa, tämän muistan. En kyllä pelannut täällä koskaan, mutta tää on linkkivuosta hyvä. Ja yritetään vaikka saada 195 tai jotain tämmöstä ihan läpällä. Wijnaldum, siis ei mua muuten, mutta tää on vaan hyvä reitteri. Mutta tehdään vaikka se reitterin yritystä, ja aika hyvin kyllä, nyt näyttää aika hyvältä Robertsonin tää Honorable Mentions. Ja pakko kyllä sanoa, että mä tykkään tän Fifan designista tosi paljon enemmän kuin FIFA 22 designista. Ne on paljon hienompia. No okei, tää ei oo kyllä hieno tää Record Breakers, mutta ei kyllä FIFA 22 oo, mutta no joo. Ja nää on kyllä huonoja kortteja, herranjestas. Otetaan vaikka Cesc Fabregas, koska se on paras reitter ja sille löytyy parempia kortteja. Tehdään vaikka näin sitten. Tehdään vaikka sitten näin, ja tästä otetaan vaikka Rafinha, en mä tiedä. Niin tässä Fifassa, tai uusimmassa Fifassa, niin 22:ssa ei ole muuta tämmöisiä Champions League-kortteja. No ne oli vähän kyllä turhia, joten joo, ymmärrän kyllä, että miksi niitä ei oo. Olisiko jotakin Valliigaa? No ei oo. Vai että Marsella oli kyllä ihan beast, 50 pace. No, okei, okay. Ja vielä Laporte oli ranskalainen. Mä muistinkin, että sehän on tässä myös vielä ranskalainen. Otetaan vaikka Laporte. Oikeastaan sillä oli se uusin kortti, mikä tässä Fifassa tuli Laportesta, niin sehän oli vielä silloin, tai tuli silloin espanjalaiseksi. Vaihto kansalaisuuttaan. Otetaan vaikka Schmeichel, että saada vähän kemistriä. Ja RBX, annapa jotenkin semmosia tosi nostalgisia kortteja. Nimittäin tähän käyttäjä ei ole se alkuperäinen käyttäjä, millä mä pelasin suurimmaksi osaksi pedestä. Tää oli se milloin, kun sen jälkeen mä tein tänne, kun mä sain transfer bannit ja bannit muutenkin tuolle toiselle käyttäjälle. Joten mä tein tän niinku varalti, ja sit mä aloin pelaamaan sitten sillä. Muistatte varmaan, jos loppupäivää katsoitte, niin tähän on se käyttäjä. Otan tästä vaikka Otavio, joo. Ei, alku näytti hyvältä, mutta sitten vähän meni huonommaksi. Ai että Mertensin totsi, kova kortti. Ja pakko kyllä sanoa, että tää Eurooppa-liiga Road to the Final on mun mielestä todella nätti. Todella nätti ehdottomasti. Ja otan tästä kuitenkin tää Insigne ja pistetään se CM-ksen. Saa kemistriä niitä. Me ei kuitenkaan sitä peluteta missäkään. Ei pelata täällä mitään single peli. Ei jaksa. Miksi pelaisi? Ei, tästä tulee Sterling. Tämä muistan. En tätäkään omistanut, mutta muistan vaan. Ja tää kortti näyttää kyllä mä en ehkä itse pidä tästä footbirthdaystä niin paljon. Mä en muista, mikä tän Fifan footbirthday näytti. Jotenkin mulla unohdin se kokonaan. Aika samanlainen kuitenkin, mutta mä en niin pidä tästä kuitenkaan. Vähän tylsä mun mielestä. Sitten seuraava. Olisiko tää jotenkin tosi hyvä? No ei. Vaikka Rashfordi. Ja tässähän on tiimissä aika montakin pelaajaa, mitkä on joko vaihtanut jotakin tässä niinku joko kansalaisuutta tai sitten joukkuetta. Nimittäin ainakin Rafinha. Sterling nyt, lähti Chelseaseen, Ronaldo, Wijnaldum, no tottakai Laporte ja sitten, no aika monta kuitenkin. Yhdessä vuodessa aika paljon ehtinyt tapahtua. Fekir, tässä vuodessa ei vielä niin rotta kuin nykyfivassa. Messi vielä Barcelonassa, kattokaa kun se on täällä Barcelonassa.
ihan oikeesti ajetti. Toivottavasti Messi tulisi joskus backiin Barsaa vielä loppuurallaan. Joo, aivan surkeeta toi oli myös. Annapa joku keski... Ei, anna joku ikoni, please. Joku ikoni edes. No ei. En Luke Shaw 89. Se menee kai jonnekin tuohon toppariksi. Tuohon toppariksi vaan. Sitten vähän kemistrin puolesta. Ei mennyt kyllä yhtään paremmin, mutta joo. Joo, ei nää kyllä ole yhtään hyviä nää loput. Vää letdown. Letdown olisi kyllä aika paljon. Ederson on vaikka tämmönen maaliin vielä ja tehdään näin päin, niin se on miinusta. Mitä? Okei. Okay. Plus yksi vaan. Joo, ei ollut kyllä. Tää oli ihan surkea drafti. Huhhuh. Mä voisin tehdä enempää ja liivata tästä ja antaa voiton. Tai luovuttaa sen matsin, mutta mä en nyt jaksa. Paketti. Koska miksei. Koska mä haluun myöskin samaan aikaan nostalgisoida tota tämä pakettianimaatio. Yksi parhaimmista mun mielestä. FIFA 20 oli aika samanlainen, mutta sitä mä en pelannut, en mä voi vastata tästä työstä, mutta mä en tykkää niin paljon tän FIFAn pakettianimaatiosta, kun se on niin nopea. Se ei niinku anna semmoista niinku jännitystä, että hei, sieltä tulee toty. Ja näin, you know. Avata vaikka tämmönen 7,5 tunnin paketti. Avata, käytettiin kolivoita vähän. Walkout. Mä tulistaan vieläkin walkoutia tauluja. Tää ei oo kummatkaan oo se. Avataanko niin kauan sanan taulu? Avataan niin kauan, no tai niin kauan kun loppuu kolikot. Joo, tehdään silleen, en mä kuitenkaan noita kolikot mihin niitä tarvita. Ja niitä tarvittaisiin. Avataan näitä niin paljon kuin mä pystyn. Siinä näkyy, että Saksaa, Ranskaa, näin. Vaikka Leon Goretzka, eikö se muuta joku 81 tai joku tämmöntä skivassa. Tai jotain, no ei tuu. Joo, ei, just olisi tullut se taulut, ei. Just olisi tullut taulut ja Marcelo, voi perhana, mä olisin vaan nähdä, mitä se näyttää. Myydetään 8 tonnia, eikö 4 tonnia. Mä olisin vaan halunnut, mitä se näyttää, mutta mä just skippasin se, kun en malta, että se tulee. Mä tunnistan se kuitenkin, mä tunnistan se vieläkin. Se on vaan aika se, että mikä se on. Mutta se vaan, se tunnistaa, kun se tunnistaa. Mutta näytetään nopein se tiimi, ja sit lopetetaan ollaan. Tää on aika pitkä video tänään jo. Tossa näkyy tää tiimi. Tää ei tosiaan, nää kaikki first ownereita. Ihan kaikkea, mikä on ostettu. Mutta tää mä muistan, kun mä päkkäsin tää, ja tää oli ihan hauska. Hauska, kun päkättiin toi, ja näin. Ja hauska kyllä. Mä en tätä loppufifaa niin paljon pelannut kuin alkufifaa ja näin, että sen mä ainakin muistaisin. Mulla on kaikenlaisia pelaajia. Tekis kyllä mieleen, että pelata täällä yksi matsi näillä pelaajilla, mutta ei pysty, kun ei kukaan pelata tätä peliä. Mä tiedän, että tähän voisi olla 198, mutta mä en niin paljon niitä kaikenlaisia SPC:tä tehnyt. Tässä näkyy muuta klubi vielä. Tää kiinnostaa. Mä teen tosi paljon näitä Forte Content, näitä player, kuten huomaatte. Mä teen tosi paljon aika muun player pikkejä, koska ne niitä katsottiin ja mäkin tykkäsin niitä tehdä. Täällä näkyy näitä kortteja hyvinkin paljon näitä turhia pelaajia. Joskus. Joo, mutta ihan mukava kyllä. Tämä FIFA oli mun mielestä parempi kuin FIFA 22. Tai en tiedä. Mä tykkäsin pakettianimaatiosta enemmän tässä FIFAssa, mutta on tässä FIFA 21 ihan kivoja puolia kuitenkin. Mutta musta tuntuu, että mä lopetan tämän videon tähän. Eli kiitos kuinka tämän Food Draftin kautta Club Tourin, nopean Club Tourin. Joten joo, eli kiitos kaikille, jotka katsoivat videota. Muistakaa paitsi tykkäystä tätä kommentoida. Ei muuta, näen seuraavaan videon paras. Moikka, moi!